Hyvää iltapäivää. Tervetuloa viettämään meidän kanssamme tätä perjantai-iltapäivää ja tutustumaan Karelia-ohjelmaan, rajan ylittävään yhteistyöhön ja hankkeisiin. Minun nimeni on Marko Ruokangas ja toimin Karelia-ohjelmassa ohjelmajohtajana. Ja meillä täällä studiossa on 2 vierasta. Katja Sukuvaara, Kainuun liitosta aluekehityspäällikkö, ja tehtäviin kuuluu muun muassa Barents-yhteistyö, Euregio Karelia ja kansainväliseen toimintaan liittyvät tehtävät laajasti. Kyllä. Menihän se oikein? Kyllä meni. Kiitos, mukava olla täällä. Tervetuloa. Kiva, kun olet mukana. Ja sitten meillä on Natalia Alava. Ja sä olet hanketoiminnassa mukana. Toimit Launchpad-yhdistyksen varapuheenjohtajana ja sitten lisäksi myös Kajaanin kaupungin kansainvälisissä palveluissa hankepäällikkönä. Kyllä. Tervetuloa, Natalia. Kiitoksia. Kiitos. Ja teillä molemmilla on hyvin konkreettista kokemusta rajan ylittävästä yhteistyöstä. Ja kuulemme teiltäkin tänään hieman näistä kokemuksista. Tämä tilaisuus järjestetään osana eurooppalaisen yhteistyön päivää. Ja tämä on vuosittain Euroopan laajuisesti järjestettävä tapahtuma, jossa yhteistyötä niin EU:n sisä- kuin ulkorajoilla esitellään kansalaisille. Ja mitä on Karelia rajan ylittävän yhteistyön ohjelma? Karelia CPC. Siitä näemme nyt lyhyen esittelyvideon. Cross-border cooperation promotes social and economic development along the EU's external borders, addresses common challenges in environment, health and crime, and promotes the movement of people, goods and capital. By sharing experiences and best practices, cross-border cooperation helps strengthen competitiveness in the border areas and create international networks and economic growth. Karelia is one of the cross-border cooperation programs being implemented between Finland and Russia in the regions of Kainuu, North Karelia and Oulu in Finland, and in the Republic of Karelia in Russia. The program finances development, infrastructure and micro-projects that benefit the program region. Finnish and Russian partners implement the projects in cooperation with each other. CBC programs are based on equal partnership. Half of the financing for the programs along the border between Finland and Russia comes from the EU, while the remaining 50% is provided by the participating countries. Growing cross-border business cooperation, attractive cultural environment, clean and comfortable region to live, and well-functioning border crossings are the objectives of the program that set the lines for the projects. Growing cross-border business cooperation is dedicated to creating and improving the possibilities for business across the border. The objective is to create new employment opportunities for people already living in the region, as well as for those willing to move there, focusing especially on young people. The cross-border environment offers opportunities for developing new and innovative cultural activities. A key focus of the projects is in strengthening the cultural operative skill in entrepreneurship, marketing and networking. These capacity-building activities also aim to improve the cost-effectiveness of cultural enterprises. The objective of this priority is to improve people's physical living and working environment. Environmental technology and expertise are used to improve water supply, waste management and energy efficiency. Fluent border crossing is a key condition for active cross-border cooperation. Karelia CBC program focuses on removing the bottlenecks in the area's international border crossing points, aiming to lower the threshold for crossing the border. The program's operations under this priority include large infrastructure investments.
Kiitos. Tämä ehkä avasi ja taustoitti hieman, mistä tulemme tänään puhumaan. Ja tänään tulemme vierailemaan kentällä. Kuulemme hanketoimijoilta kokemuksia, mitä käytännössä hankkeissa tapahtuu ja tehdään. Ja meidän tämänpäiväinen tilaisuus keskittyy nimenomaan hankkeisiin, joita toteutetaan Kainuun ja Kostamuksen alueella. Mutta ennen kuin lähdemme hankekierrokselle, niin lyhyesti täällä studiovierailta haluaisin kysyä, että miten tämä yhteistyö tällä hetkellä näyttäytyy? Meillä on korona ja sen rajoitukset ja mitä kaikkea se on heijastunut tähän. Miltä tilanne näyttää? Katja. No, yhteistyö on ollut siitä huolimatta aktiivista, että ainakin mitä hankerintamalta on kuulunut, niin on tosi kiva ollut kuulla, että hankkeet silti pystyvät toimimaan. Ja nythän kaikki organisaatiot on joutuneet ottamaan etäyhteydet käyttöön, että se on niin kuin ollut todella niin kuin hyvä asia, että yhteyksiä on pidetty luomaan, mutta varmasti on ruohonjuuritason toimijoilla ollut haasteita siinä, että että ehkä on jouduttu jopa joitakin toimenpiteitä jättää tekemättä. Että tämä vuosi tai puolitoista vuotta on olleet kyllä varmasti haastavia, mutta onneksi suunta on menossa parempaan päin. Oletko itse päässyt tapaamaan kumppaneita tuolta rajan toiselta? En ole ihan kasvotusten päässyt tapaamaan, että etäkokouksia on pidetty, ja me ollaan tehty muun muassa yhteistyösopimuksia etäyhteyksien välillä, mutta Okay. Valitettavasti en ole päässyt käymään. Uusia ulottuvuuksia yhteistyöhön joka tapauksessa. Kyllä. No Natalia, miltä sinusta tilanne näyttää nyt tällä hetkellä? No jos itselle henkilökohtaisesti se vaikuttaa aika paljon, koska Kostamus on minun kotikaupunki ja Kajaani on minun asuinkaupunki. Eli se on hunajaa korvin, että tehdään yhteistyötä ja mukava nähdä, että yhteistyö etenee ja kehittyy. Jos puhutaan yhdistyksen näkökulmasta, se on meillekin tärkeä, kun yhdistystoiminta on kansainvälinen. Ja siinä me hyödynnetään meidän Venäjä- ja Suomi-tuntemusta ja asiantuntemusta ja käytetään näissä hankkeissa. Ja oli kyllä haasteellista tämä koronatilanne, mutta kaiken huolimatta yhteistyö jatkuu ja etäyhteydellä myös, että kyllä tämä toimii. Onko se teillä toiminut ihan puhtaasti etäyhteyksillä ja verkon välityksellä vai oletko sinä päässyt henkilökohtaisesti käymään tapaamassa tuolla Kostamuksessa? En valitettavasti. Kerran olemme käyneet juuri ennen pandemiaa ja kick-off-meetingiä pidettiin. Sen jälkeen olemme nähneet toisiaan vain sitten ruudulla, että valitettavasti ei ollut mahdollisuutta, mutta toivotaan, että ehkä vielä onnistuisi, että nähdä ja tavata. Aivan. No Natalia, me kuullaan hetken kuluttua myös hankkeesta, jossa sä olet hieman enemmän ollut mukana, eli Soccer-hanke, mutta ennen sitä me käydään kierroksella useammassa muussakin hankkeessa ja nyt varmistankin, että onko meillä jo kohta yhteys meidän ensimmäiseen reporteriin kentällä. Mikäs meillä on tilanne? Meillä on tarkoitus lähteä liikkeelle hyvin ajankohtaisesta aiheesta, jätehuollosta, ja siihen liittyen meillä nyt kuullaan kentältä. Ja siellä Ossi, SUSVAM-hankkeessa olet siellä vierailulla ja sinulla ilmeisesti on sieltä myös hankkeen puolelta edustaja mukana. Mitäs Ossi sinne kuuluu? Täällä ollaan tosiaan vähän kamera heijaa. Kierrätyskeskus Entrinkissä. Ja tässä on projektin työntekijä Mauri Saastamoinen mun kanssa. Takana näkyy tekstiilikierrätyspiste, mikä täällä on myös mukana. Eli SUSVAM-hankkeessahan tosiaan kehitetään jätteiden hallintaa Kainuussa ja Venäjän Karjalassa. Ja nyt voisi Maurilta kysyä vähän, että mitäs täällä Entrinkissä on nyt tehty tämän SUSVAM-hankkeen puitteissa? No, me on lähinnä lähdetty tätä sähköelektroniikkalaitteiden kierrätystä viemään vielä voimakkaammin eteenpäin ja nimenomaan siihen semmoista tiedottamista ja kouluttamista ja tämän kierrätyksen eteenpäin viemistä, että mitä sinne voi tuoda ja miten se käsitellään se tavara ja mihin se päätyy. Että
tämmöistä tiedon viemistä eteenpäin. Joo, ja sitten toinen tämmöinen kysymys, mistä halusin ottaa vähän selvää, on tämä Clean Games-konsepti, mitä on myös kehitetty tässä hankkeen toiminnassa. Niin voitko lyhyesti kertoa vähän, että mikä tämä on tämä Clean Games? No Clean Games on tämmöinen applikaatio, joka toimii kännykän kautta, ja siinä ihan puhtaasti lähdetään keräämään roskia tuolta ympäristöstä. Otetaan sitä roskaläjästä kuvaa, jossa on paljon roskia, ja kerätään sitten, uudistetaan se alue, otetaan uudestaan kuvaa ja pistetään kuvapari sitten se menemään sinne pääkallopaikalle, ja sitten voi ottaa myös tämmöisiä wildlife-kuvia siinä, eli otetaan jostakin oravasta tai linnusta kuvia ja kerätään pisteitä sitä kautta. Eli tämmöinen kilpailu on siinä käynnissä, jossa yritetään saada tämä roskan keruu semmoiseksi tapahtumaksi, joka houkuttelisi erityisesti nuoria mukaan siistimään omaa ympäristöä. Ja tämä on kyllä aika mukava applikaatio sillä tavalla, kun se on kännykkäpohjainen ja helppokäyttöinen ja siinä on vähän kilpailuakin mukana, niin se kyllä innostaa ihan selkeästi ihmisiä mukaan tällaiseen roskien keruuseen ja puhtaaseen ympäristöön. Joo. Kiitoksia Mauri kommenteista ja tällaiset terveiset täältä Entrinkistä. Kiitos Ossi sinne kentälle ja samaten sinne Entrinkiin. Pysykää vielä hetki siellä linjoilla ihan varmuuden vuoksi. Ja nyt oikeastaan haluaisin Katjalta ja Natalialta kysyä, että miltä tämä kuulostaa ja nyt puhutaan käytännössä kestävästä tavasta toimia jätteen kanssa ja myös kierrätys nousi esille, niin onko meillä tässä edellytyksiä yhteistyössä siirtyä entistä enemmän puhumaan kiertotaloudesta ja siihen liittyvistä haasteista? Miten näette? No, minä ainakin uskon, että on varmasti tämä teema on tällä ohjelmakaudella ollut hyvin ajankohtainen ja se on myös tulevaisuudessa, että sekä Suomen puolella että Venäjän puolella on varmasti tarvetta kehittää erilaisia menetelmiä, miten kiertotaloutta pystytään hyödyntämään ja miten voidaan mennä entistä kestävämpään talouteen. Se on semmoinen ja varmasti on yhteistyön paikkoja siinä, että Suomella on jätehuollossa ja kierrätyksessä on hyvin pitkää kokemusta jo, mutta sitten toisaalta myöskin varmasti on Venäjän puolella sellaisia asioita, mitä meille olisi hyvä oppia ja yhteistyössä sitten kehittää. Ja tuossa videossa, kun mainittiin tuolta Enteringistä tämä Clean Games, niin se on kyllä myös ihan mielenkiintoinen konsepti, että meillä oli 2 minun kollegaa, Kirsi ja Minna, olivat kokeilemassa tuota jätteiden keräystä ja sitä Clean Games-appia. Ja olisi tosi mielenkiintoista esimerkiksi järjestää nuorille sellainen tapahtuma, missä olisi vaikka Kainuussa ja Kostamuksen puolella yhtä aikaa sitten tämmöinen tempaus. Ja siinä tulisi samalla nuorille ympäristökasvatusta ja käytännön kokemusta, että miten kannattaa toimia. Aivan. Hyvä ajatus. Natalia, miltäs kuulostaisi tämä ajatus, mikä Katja heitti? Joo, olen samaa mieltä ja ihan hyvä, että ohjelman puitteissa me voidaan vaihtaa kokemuksia, joka on myös tosi tärkeä. Ja innovaatioiden ajatukset voidaan jakaa toisille ja ottaa mallia muualta ja sitten tehdään yhteistyötäkin. Ja applikaation idea on mahtava, koska sillä me saadaan niitä nuoria asiasta kiinnostumaan niin omasta näkökulmasta, että miten enemmän me saadaan niitä nuoria yhteistyöhön tai aktivoidaan niitä, että se on meidän tulevaisuus. Aivan. Eli se nimenomaan nuorten houkuttelu tähän ja heidän saaminen mukaan tähän on hyvin, hyvin tärkeää. Kyllä, ja tämä todellakin on aihealue, jossa varmasti yhteistyölle riittää, sanoisiko, lähtökohtia, että osin haasteet on varmasti erilaiset eri puolilla rajaa riippuen tilanteesta siinä, mutta yhtä lailla sitten isossa kuvassa puhutaan kuitenkin samoista kysymyksistä, millä tavalla järjestää kestävällä tavalla tämä jätehuolto ja millä tavalla
entistä resurssitehokkaammin toimia. Ja tässä varmasti meillä on paljon vielä aineksia yhteistyöhön jatkossakin. Tuleeko teillä jotain mieleen kysyttävää tuonne Entringin suuntaan, mitä haluaisitte, vai tuliko tässä nyt Katjan haaste oikeastaan sinne Entringin suuntaan, että mitä ehkä jatkossa voisi tehdä? Joo, ehkä tämä tosiaankin haasteena sillä tavalla, että voisi sitten esimerkiksi kevät olisi aika hyvä aikaa järjestää semmoinen nuorten tempaus, että voisi niin kuin vielä jatkokehittää tuota appia ja houkutella nuoria mukaan siihen. Niin, kevätsiivous. Aivan. Kuuliko siellä Entrinki ja Ossi? Miltäs tämä sieltä kuulostaisi? Joo, kuulostaa erittäin hienolta, ja tuossa itse asiassa kun koekäytettiin tuota Clean Cityä tai Clean Gamesia, niin vähän suunniteltiinkin kaupungin kanssa, että järjestettäisiin keväällä tällainen isompi tapahtuma, ja silloin siinä voisi olla mukana rajan takaakin sitten SOSMAMin kautta osallistujia, niin saataisiin vähän tämmöistä rajan molemmilla puolilla olevaa kilpailua ja aikaan roskan keräyksessä ja kestävässä kehityksessä. Aivan. Kevätsiivousta pukkaa. No niin, hienoa kuulla ja toivotaan, että sitten keväällä olemme siinä tilanteessa, että ehkä voidaan silloin jo liikkua rajan yli ja ihan aidosti niitä asioita voidaan silloin tehdä yhdessä. Kyllä. Voidaan vaikka ihan tehdä vierailu täältä Kostamukseen ja sieltä tänne päin. Aivan. No niin, tässä haaste on heitetty nyt kentälle ja pidetään peukkuja, että tilanne meillä tulee paremmaksi. Okei, mutta me puhuttiin tässä siitä, mitä Entrinki on tehnyt yhdessä Kostamuksen kanssa. Ja meillä itse asiassa seuraava yhteys sitten siirrytäänkin Kostamukseen. Ja Kostamus on aktiivisesti mukana useissa hankkeissa. Ja nyt me kuullaan sitten sieltä Kostamuksesta lyhyt reportaasi. Ja siellä on myös tällainen pieni seminaari tänään, jossa käsitellään nimenomaan näitä yhteistyöhankkeita. Ja onko meillä Dimitri linjoilla? Kuuluuko Kostamukseen? Видим. Слышите ли вы нас? Hyvin kuuluu. Отлично. Уважаемые коллеги, мы вас приветствуем из города Костомукши. Мы находимся в 30 километрах от российско-финляндской границы, то есть очень близко к вам, близко к Каяне. И это место выбрано не случайно. Дело в том, что Костомукша является лидером по количеству реализованных и реализуемых проектов по линии программы здесь. И кроме того, у города продвинутые устойчивые побратимские связи с финскими партнерами, со шведскими партнерами. И как раз сегодня мы обсуждаем эту тему здесь с Галиной Александровной Потаповой, главным специалистом администрации города Костомукши, и ведем разговор на тему о том, какую роль эти проекты играют в жизни города. Галина Александровна, как долго вы занимаетесь международными связями, международными вопросами в администрации? Ну вот лично я занимаюсь 15 лет, а вообще международная деятельность, она началась, наверное, с создания города, это с 1977 года, потому что в 1986 году у нас был подписан договор о побратимстве с городом Кухма. Отсюда и начались побратимские связи и международное сотрудничество. Вот побратимские связи вы упомянули с городом Кухма. Насколько я знаю, у вас есть договор о сотрудничестве с городом Каяни. Помогают ли эти связи в подготовке проектных идей, подготовке проектов? Ну, естественно, перед тем, как сказать, написать проект или получить грант, мы многократно встречались с нашими коллегами из Кухма, из города Каяни, мы встречались с представителями Кайна-Улита, мы встречались с представителями Университета прикладных наук города Каяни. Это было столько встреч, столько дискуссий, даже споров и на финской стороне, и на российской стороне. То есть
конечно, мы об этом сейчас просто с ностальгией вспоминаем и хотим, чтобы наши границы вновь соединились, открылись для нас. Ну вот сейчас мы видим на экране видеоряд. Здесь представлены проекты, которые уже завершены в Костомукше. И я так понимаю, что достаточно много сделано. То есть сделано и в Костомукшском заповеднике по улучшению туристической инфраструктуры. Создана арт-резиденция для художников, которые могут со всего мира сюда приезжать и творить на пленэре, творить на природе. Но в целом, если говорить о проектах, которые здесь реализуются, какова их роль для города, для жителей города? Ну, вы знаете, каждый проект – это открытие. Вот на сегодняшний день администрация ведет 6 проектов международного сотрудничества. В течение 2 дней, 7 и 8, мы так решили уже с помпой, да, провести День европейского сотрудничества. К нам в гости приехал проект «Синамон», КА-432. В данный момент у нас в соседнем зале ведется очень сильный тренинг по написанию проектов, по презентации проектов, как учить себя подать людям. И, естественно, наше население, да, оно стремится быть впереди, и те проекты, которые ведутся на территории, не только программа приграничного сотрудничества, но и проекты разных фондов, они помогают повысить самооценку, уверенность человека. Естественно, что проекты приграничного сотрудничества, они же хорошо еще и финансируются, они приносят достаточно большие инвестиции на территорию города. Ну, например, проект «Сокер», они вчера нам презентовали широкий спектр услуг, тренинговых услуг, то есть наши предприниматели учились. Сегодня Синамон нам презентует коуча из Москвы, мы опять учимся. Наш проект «Сусвам», да, который посвящен отходам, сортировке мусора, сортировке отходов на территории. Это тоже очень значимая часть, потому что мы только-только мелкими шагами идем к этому. У нас 2 октября прошла акция, эко-акция, где принимали участие очень многие организации. Это Экогрин, Гринтек, вернее, которая только пришла, организация на нашу территорию, которая занимается сбором и отходами на Карельском Акаташе. Вот мы решили провести такую акцию, и она настолько получила широкий отклик в сердцах людей, детей, школьников. Вы понимаете, приходили детские сады с маленькими там детками 5-6 лет, которые несли бутылочки пластиковые, и им показывали, куда какую бутылочку положить. Люди несли 1 градусник, который они хранили в своем доме, чтобы его сдать. На сегодняшний день у нас намечена акция, это в детском садике «Кораблик». Мы выходим 13 октября, делаем презентацию нашего проекта в детском саду с элементами сказки, с элементами игры, что такое мусор и что из него можно сделать. И, естественно, что обучение начинается прежде всего с детей, с маленьких, которых нужно приучить, показать, и так, чтобы они все это дальше несли в себе жизнь. Ну, проект Турсме, вот мобильный лагерь, он у нас тоже проходит 2 дня, 7 и 8. Мы пригласили наших туроператоров, турагентов, которые поделились своими впечатлениями с нашими финскими коллегами и рассказали о том, что мы можем предоставить туристам на нашей территории. Да, мы ждем туристов, мы ждем гостей, потому что туризм – это неотъемлемая часть экономики, развития территории города. Естественно, что программа приграничного сотрудничества, она является, наверное, проводником многих идей на различные территории, тем более на нашу территорию, в город Костомукшу. Представьте себе, если бы не было этих программ, как далеки бы мы были друг от друга, сколько бы знаний, умений, навыков скольких умений, навыков мы были бы лишены. А сейчас мы это имеем в полной мере и думаем, что надеемся, что когда пандемия закончится,
у нас будет просто как открытие второго фронта, и будет Британия прямо на границе. Ну, я думаю, что, безусловно, стоит отметить, что многие проекты, они содержат инвестиционную составляющую, как вы уже сказали, и мне кажется, вот этот проект по управлению отходами, он подразумевает в том числе, кроме обучающей составляющей, еще и инвестиционную часть, которая будет заключаться в том, что будет обустроен полигон. Да. Полигон на свалке здесь городской, и это, в общем-то, большое содействие будет способствовать развитию города и решению данной проблемы по утилизации твердых бытовых отходов. Ну да. Коллеги, слышите ли вы нас? Или мы так это тут все рассказывали, и нас, в общем, не слышно, не видно было? Kyllä kuulemme ja oikein mielenkiinnolla. Если у вас есть вопросы, мы готовы ответить. Hyvä, kiitos. Kiitos Galina ja Dimitri. Tässä tuli nyt Kostamuksesta aika laaja kuva siihen, että millä tavalla he ovat mukana hankkeissa. Ja Galina tuossa nosti esille sitä, että siellä aktiivisesti valmistaudutaan myös tuleviin hankkeisiin. Ja tämähän oli tietysti hieno kuulla. Eli valmius siellä on. Mutta miltäs Katja täältä Kainuun suunnalta näyttää? Yksi keskeinen osa sun tehtäviä on myös tätä yhteistyötä tämän alueen näkökulmasta viedä eteenpäin. Niin mikäs tilanne nyt täällä on? Eli kumppanit ovat valmiina siellä. Kyllä, no niin se on kiva kuulla, että kumppanit siellä jo odottaa. Että tosiaan tuo yhteistyö Kostamuksen kanssa on Kainuun liitolle ja myös koko Kainuulle tosi tärkeää, että meillä on pitkät yhteistyön perinteet ja meillä on yhteistyösopimus. Ja myöskin Kajaanin kaupungilla on yhteistyösopimus. Ja muun muassa tuo Ystävyyden luonnonpuisto täytti viime vuonna 30 vuotta ja olimme suunnitelleet sitä varten suuret juhlallisuudet, mutta ne jouduttiin myöskin pandemian takia peruuttamaan, että näitä nyt sitten voitu toteuttaa, mutta varmasti sekä tällä puolella että Kostamuksen puolella on jo hanketoimijat ja organisaatiot jo odottaa, että milloin päästään oikeasti tekemään konkreettista yhteistyötä. Ja se nimenomaan on niin kuin paitsi aluekehittämiselle tärkeää nämä yhteistyöhankkeet, myös sillä tavalla niin kuin kansalaisten väliseen vuorovaikutukseen, että se luo sitä luottamusta ja antaa semmoista syvyyttä tähän ja niin kuin vuoropuhelulle ja dialogille, mitä tarvitaan. Se on erittäin tärkeää. Joo, tuo on tärkeä pointti ja nimenomaan se, että ihmiset pääsee kohtaamaan ja pääsevät käymään sitä keskustelua yli rajan. No oikeastaan kysymys nyt vielä Katja, peilaten siihen, mitä Galina sanoi ja mitä jatkoa ajatellen suunnittelette, niin löytyykö teillä tematiikan suhteen helposti yhteinen sävel vai onko siellä erilaisia odotuksia, erilaisia painotuksia? No se, mitä nyt minun kokemuksen mukaan noista, niin siellä kyllä on esimerkiksi tuo ympäristöteema ja sitten tietysti erilaiset nämä bisnekseen liittyvät teemat, ne on hyvinkin paljon yhteisiä, mutta myöskin sitten ehkä niin kuin kuntien tasolla koulut tekee paljon yhteistyötä, että siellä voisi olla jotakin. Ja kulttuuri on tietysti semmoinen, mistä voisi, että kulttuurihankkeita ei ehkä ole ollut, jos se nyt aivan väärin muista, niin ei ole ollut hirveän paljon sellaisia, jossa olisi ollut Kainuusta ja Kostamuksesta niin kuin, toimijoita matkassa nyt viime aikoina, mutta potentiaalia on, eli kyllä niitäkin voisi. Ja samoin matkailu on sellainen, niitä oikeastaan hankkeita ei ole tässä nyt viime vuosien aikana ollut kauheasti, eli matkailukulttuuri voisi olla sellaisia, joille olisi tarvetta tulevassa. Okei, no mites Kostamus, miltä nämä kuulostaa? Galina, Katja tuossa nosti esiin kulttuuri ja matkailu. Miltä kuulostaa? Onko niissä edellytyksiä yhteistyölle? Своими культурными традициями, своими фестивалями, своими многочисленными коллективами. И, конечно, тут потенциал большой. И когда мы встречались с представителями Кухма, с представителями администрации города Каяни,
Мы наметили определенные планы работы даже в области этой части. Ну, к сожалению, пандемия подкосила все, но мы не теряем надежд на восстановление. По туризму. Куда ехать, если Костомукша рядом, 30 километров границы, и тот проект Турсме, который сейчас идет в данной программе, да, он создает все предпосылки для расширения связей. Ведь вот 7 и 8 мы пытались разработать единый туристический совместный продукт, который бы привлек и финскую сторону, и русских туроператоров, и они могли сотворить что-то единое, интересное, полезное. И я думаю, что у нас уже где-то есть такие наметки, потому что есть организация ВОЛУ и наше общество карельской культуры. Они планируют совместный проект с представителями НКО из ОУЛу и хотят воплотить это в жизнь. Это пеший вход, пеший маршрут, да, из Оулу до границы, затем как-то мы перевозим их на машинах, и затем опять пеший маршрут до Вокнаволока. Вот такой вот интересный продукт мы тоже хотим предложить ввиду того, что мы много сидим дома, особенно сейчас. Ну, движение – это жизнь. И я думаю, что представители серебряного возраста, они с удовольствием поддержат нас и будут участвовать в данном проекте. Kiitos Galina. Eli tämän pohjalta voi sanoa, että odotuksia yhteistyölle on. Kyllä, varmasti. Ja myös edellytyksiä. Kyllä. Ja myöskin uskoisin, että yhteiselle niin kuin tälle niin sanottu capacity building, eli tämä hakemusten osaaminen ja hankeosaaminen, että sellaiselle koulutukselle varmasti on kanssa niin kuin kummallakin puolen rajaa tarvetta. Okei, eli tästä otamme me kopin sitten ja katsotaan, mitä sen suhteen pystytään tekemään. Mutta nyt siirrytään sitten Natalian alueelle. Katsotaan nyt hanke, johon viitattiin jo tuossa aiemmin, lyhyt video Soccer-hankkeesta ja sitten Natalia saat kertoa hieman enemmän, että mitä te olette tehneet. Hei, olemme Natalia ja Katia Launchpad Finlandilta. Launchpad Finland ry on vuonna 2016 nuorten aikuisten perustama yhdistys, joka tarjoaa laukaisualustan yhdessä tekemiselle, kokemiselle ja vaikuttamiselle, sekä paikallisesti että kansainvälisesti. Meillä on iloa olla kumppanina Karela CBC-ohjelman rahoittamassa hankkeessa Soccer, eli sosiaalinen rajat ylittävä yritystoiminta. Startup jokaiselle, mahdollisuuksia kaikille. Hankkeen avulla tuetaan sosiaalisesti hyödyllisiä startuppeja sekä Suomessa että Venäjällä. Soccer-hankkeen pääpartneri on Oulun yliopisto. Muut partnerit ovat Joint Stock Company eli Karjalan tasavallan kehitysyhteistyön yhtymä, Petroskoin yliopisto ja Kostamuksen kunta. Launchpad Finland ry on vastuussa Kainuun alueesta. Jokaisella paikkakunnalla järjestettiin koulutus sosiaalisesta yrittäjyydestä. Haimme myös yhteisiä mielenkiinnon kohteita rajat ylittävään yhteistyöhön. Yrittäjyyden perusteet koskevat Suomessa kaikkia yrittäjyyden muotoja, joten koulutusjakso tarjosi ensin tietopaketin yrittäjyyden eri osa-alueista. Koska sosiaalinen eli yhteiskunnallinen yrittäjyys ratkaisee yhteiskunnan ongelmia ja haasteita liiketoiminnan keinoin, perehdyimme erityisesti niihin aloihin ja kohderyhmiin, jotka eniten hyötyvät sosiaalisesta yrittäjyydestä täällä Kainuun alueella. Kainuussa syntyneet sosiaalisen yrittäjyyden projekti-ideat lähtevät idean esittäneen nuoren havainnoista, tarpeista ja rakkauden kohteista. Esimerkiksi lajittelu- ja siivouspalvelu, lasten sisäleikkipuisto, interaktiivinen taidemuseo, käsityön nettikauppa
ja niin edelleen. Rajat ylittävästä yhteistyöstä nousi esille muutama toteuttamiskelpoista ideaa. Yhtenä ideana olisi voinut olla yhteinen suomalais-venäläinen käsityöverkkokauppa, jossa nuoret tulisivat ideoiden yhteen online, samalla vaihtaisivat kokemuksia, oppisivat kommunikoimaan eri kulttuurin kanssa ja tekisivät käsityötuotteita. Mielestäni tämä olisi hyvä rajat ylittävä yhteistyömahdollisuus muun muassa kehitysvammaisille ja esimerkiksi syrjäytyneille nuorille. Toisena ideana on kansainväliset tapahtumapalvelut, kuten esimerkiksi Olga Kosevnikova Kostamuksesta, joka on tapahtumatuottaja ja taikuri, joka voisi tuoda kansainvälisiä elämyksiä kainuulaisille tapahtumille. Erityisen pidetty koulutusjakso koski palvelumuotoilua. Palvelumuotoilu perustuu asiakaslähtöisyyteen ja empatiaan, kuten myös sosiaalinen yrittäjyys. Käytimme sinisiä palikoita liikeidean visualisointiin ja rakensimme palikoista prototyypit. Jos haluat lisätietoa koulutusohjelmastamme tai lukea palautteita ja nuorten kokemuksia Kajaanin soccer-koulutuksesta, käy www.launchpadfinland.fi. Kiitos ajastasi. Hei hei! Mielenkiintoista työtä teette tuolla hankkeessa ja siellä konkreettisia ideoita syntyy yritystoimintaan jatkossa. Mutta haluaisin nyt kysyä, Natalia, että miten tuon hankkeen toteutusaikana on näyttäytynyt tämä sosiaalisen yrittäjyyteen ja sen kannustamiseen liittyvä työ? Onko tässä eroja haasteissa, mitä tämän sosiaalisen yrittäjyyden suhteen on ollut siellä Kostamuksessa ja toisaalta täällä Suomen puolella? Vai puhutaanko me ihan samanlaista haasteista? Ei, koska sosiaalinen yrittäjyys käsitteenä on vähän eri Suomessa ja Venäjällä. Mutta mitä yhteistä on, että se on yritystoiminta, joka ratkaisee sosiaalisen ongelman, jonkun sosiaalisen ongelman, ei kaikki. Ja siinä on se idea, että se lähtee sydämestä ja se yritysidea on yleishyödyllinen. Ja esimerkiksi nyt pandemian aikana on myös tullut sosiaalisia ja ekonomisia ongelmia. Ja siinä se sosiaalinen yrittäjyys voi ratkaista niin kuin yhtäkkiä 2 ongelmaa, tai ainakin pyrkii siitä ratkaista. Ja mitä eroa on myös vaikka tukimuodossa. Tukimuodo Suomessa ja Venäjällä. Venäjällä on nykyään ihan trendinä se sosiaalinen yrittäjyys. Suomessa se ei ole niin kuuluisaa eikä erity paljon tavallisesta yrittäjyydestä. Eli meidän idea oli se, että se on sosiaalisesti hyödyllinen yritystoiminta. Ja siinä oli se niin kuin punainen lanka. Mielenkiintoista. Eli voisiko tehdä tällaisen johtopäätöksen, että tässä on Venäjän puolella hyvin paljon sellaista tähän niin kuin ideaan sosiaalista yrittäjyystä, sitä mitä voidaan tuoda Suomen puolelle. Ja tavallaan sanoit, että se tulee sydämestä, niin sitäkö me täällä Suomen puolella tarvitaan lisää? Minun mielestä hyvin voimme vaihtaa kokemuksia. En voi sanoa, kumpi puoli tarvitsee enemmän. Minusta me voidaan ottaa mallia ja siinä on meidän vahvuus, että meillä on se mahdollisuus. Näettekö, että nyt tätä yhteistyötä tämän sosiaalisen yrittäjyyden kehittämisen suhteen on hyvä vielä jatkaa? Siis tarkoitan raja ylittävää yhteistyötä. Vai onko niin, että nyt itu on kylvetty ja työ lähtee käyntiin molemmilla puolilla ja lähtee etenemään? Joo, uskon kyllä, että tämä jatkuu ja toivon niin. Ja meillä on syntynyt näitä yhteistyökumppaneita ja me tuemme niitä tämän hankkeen puitteissa ja minun mielestä myös hankkeen jälkeenkin. Ihan vapaa-ajalla olisin lähtenyt niitä tukemaan tavalla tai toisella.
Hyvä, kiitos Natalia. Tämä oli hyvin mielenkiintoinen esimerkki ja siirrytään sitten eteenpäin ja hyvin toisen tyyppiseen kohteeseen ja puhutaan jätevedestä, siihen liittyvästä lietteestä ja käsittelystä ja myös hyödyntämisestä ja siirrytään Puolangalle ja siellä onko meillä Jarkko kuulolla? Tervetuloa tänne Puolangan jätevesilaitokselle. Täällä ollaan eurooppalaisen yhteistyön päivän puitteissa tutustumassa meidän rahoittamaan lietteiden käsittelyinvestointihankkeeseen REMACkiin. Ja hankkeen tavoitteena täällä Puolangalla on tuoda kainuulainen biokaasutuotanto nykyaikaan. Ja tosiaan tässä samassa hankkeessa kehitetään myös lietteen käsittelyn ympäristötehokkuutta Venäjän Karjalassa, eli tarkemmin Kostamuksessa ja Kontupohjassa. Hankkeen pääpartnerina on Kajaanin ammattikorkeakoulu. Ja Puolangan osalta sitten keskeisenä partnerina täällä on Puolangan kunta. Ja kun on tässä vieressäni Puolangan kunnanjohtaja Harri Peltola. Ja Harrilta tässä kysynkin sitten, kerrot lyhyesti, että mitä tässä hankkeessa täällä Puolangalla nyt sitten tehdään? No niin, kyllä taustalla näkyykin meidän jäteveenpuhdistamolle valmistuva biokaasureaktorin hallirakennus, vielä sisuksia ei näy siellä, ne tulee pikkuhiljaa, mutta että nimenomaan tässä REMAC-hankkeessa niin pyritään käsittelemään Puolangan kunnan ja mahdollisesti naapurikuntien jätevesilietteitä biokaasuksi ja sitä myöten käyttökelpoisiksi lannoitteiksi sen biokaasutuksen jälkeen. Saadaan tämmöinen ekologinen ja kestävä ratkaisu sille, että ajettaisiin jätevesilietteitä ympäri Suomea ja keskitysti niistä käsitellään paikallisesti ja voidaan tätä paikallista ratkaisua monistaa sitten muualla. Kyllä vain. Eli rakennus tosiaan tuolla näkyy rakenteella oleva ja missä vaiheessa se pitäisi olla valmis? Toivottavasti ensi keväänä on hyvinkin pitkällä jo ja talven aikana se valmistuu. Kyllä. Puolangallahan ei tämmöisiä rajan ylittäviä hankkeita ole aikaisemmin ollut. Minkälainen merkitys Puolangan kunnalle mielestäsi tällä hankkeella on? Tämä on erinomainen piristys varsinkin meidän tytäryhtiölle Honka Infralle ja me on jo vuosikymmen kehitelty erilaisia biokaasuhankkeita lähinnä maanviljelyksen puolella ja ne on siellä kehittelyasteella, mutta nyt päästään aimoharppaus eteenpäin ja todelliseen toimintaan mukaan ja kyllähän tämä on se hyvin merkittävä boostaus tälle hommalle. Nyt päästään todella eteenpäin ja toimimaan. Merkitys on todella iso. Kyllä vain. Puolankahan tunnetaan pessimistisenä kuntana, joten onko tällä hankkeella ylipäänsä mitään mahdollisuuksia onnistua? No ei tietenkään, että mitäpä se hyvä jää, onhan tapana aina sanoa, mutta että pessimistihan on oikeasti aivan optimisti. Se varautuu aina kaikkeen mahdolliseen pahaan ja sitten joskus harvoin iloisesti yllättyy, niin kuin tässäkin tulee käymään. Kyllä vain. Onko studiolla kysymyksiä? Meillä on myös hankkeen projektipäällikkö Outi Laatikainen tässä vieressä, että jos haluatte esittää kysymyksiä sieltä hankkeeseen kokonaisuuteenakin liittyen. No, hyvä, kiitos sinne Puolangalle. Pysykää linjoilla, katsotaan mitä täältä studiosta meillä löytyy. Ja siinä kuulimme Puolangalta pessimismiä, jossa oli kyllä mielestäni aika iso ripaus optimismia. Vai miltä tämä, Natalia, miltä tämä sinusta kuulosti? Mä voidaan vaihtaa kokemuksia pessimismissä. Senkin voidaan tehdä. Mutta minulla olisi kysymys sitten sinne päin, että mitä he näkevät sitä yhteistyötä ja onko sitä jo mietitty? Yhteistyötä eri alueiden välillä vai ylipäänsä hankkeessa? Suomi-Venäjä-yhteistyötä. Suomi-Venäjä-yhteistyössä, kyllä. Kyllä, nimenomaan silloin juuri ennen korona-aikaa kerettiin Kostamuksessa muutaman palaverin pitää ja aloittaa tätä hanketta ja pohtia, että mikä on esimerkiksi Kostamuksen jätevesilietteen käsittelytapa ja mikä meidän. Ja kyllähän siinä se oppi leviää molempiin suuntiin ja voidaan sitä yhdessä pohtia ja erilaisia vaihtoehtoja miettiä, että ihan merkittävä asia. Hyvä, kiitos. Ja siitähän näissä yhteistyöhankkeissa on kyse, että tavataan niitä kumppaneita, jaetaan kokemuksia ja opitaan siitä, mitä toinen on tehnyt ja kehitetään asioita yhdessä. Mutta mitäs Katja, miltä tämä näyttää? Onko tämä Puolangan tapaus ollut paljon esillä täällä Kainuussa? No kyllä se on ollut paljon esillä, että se täytyy kyllä sanoa, että se on positiivinen esimerkki, että positiivisuus siinä kyllä loistaa. Ja
on todella merkittävä investointi ja nythän me ollaan Kainuussa tekemässä uutta maakuntaohjelmaa ja maakuntasuunnitelmaa tuonne 2040 vuoteen asti ja siellä näitä tämmöisiä tuotantolaitoksia ynnä muuta niin on suunnitteilla tai ne ovat tavoitteena, niin tämä varmasti on yksi semmoinen tämä Puolangan tapaus, tämmöinen yksi ehkä niin kuin antaa sysäyksen sille, että tällaisia kannattaa tehdä ja investoida. Eli yhteistyöohjelma voi antaa myös eväät tavallaan laajemmin tämmöisten investointiohjelmien rakentamiselle. Kyllä, varmasti se antaa siihen antaa varmasti hyvää kokemusta ja myöskin ehkä ideoita sillä tavalla, että mitä voidaan tehdä. Että se on oikeastaan minun mielestä aika jännä juuri, että nimenomaan tässä Suomi-Venäjä-yhteistyössä on sitten pystytty tämmöinen toteuttamaan ja odotan innolla sitten, kun tuo valmistuu ja nähdään sitten, että miten se siellä lähtee käyntiin. Että ilmeisesti, jos on oikein ymmärtänyt sen, niin on tarkoitus, että se tuottaa sitten lämpöä tuonne Puolangan sitten tuonne lämmön tuotantoon. Aivan. Onko Outi vielä paikalla siellä Jarkon kanssa? Ihan Outille kysymys sinne Puolangalle ja liittyen siihen, miten tämä hankkeen toteutus näin korona-aikana, onko teillä ollut ongelmia sen suhteen ja pääsettekö ihan kunnialla maaliin? Täytyy sanoa, että vaikka ihmiset ei ole voinut liikkua, mutta tieto on kyllä liikkunut ihan sujuvasti. Eli meillähän on tehty tässä esimerkiksi teknologiakartoituksia sekä sinne jätevesipuolelle tuonne Kostamukseen, että myöskin sitten Kontupohjan kaupunkialueen kanssa on heille mahdollisia vaihtoehtoja haettu. Mutta nykytilanteessahan tämä on, voi sanoa, että jopa varsin helppoa, että me on tehty hyvin paljon esimerkiksi paikan päältä videoesittelyjä sitten niin kuin rajan yli. Eli jos on tarvinnut päästä jonnekin referenssikohteisiin katsomaan vaikka, että kuinka joku tekninen toteutus on siellä tosielämässä tehty, niin videoyhteydellä saa kuitenkin sitten paljon paremman kuvan kuin vaan esitemateriaaleilla kertomalla. Eli on käyty erilaisia kuivausratkaisuja katsomassa, vesien käsittelyyksiköitä katsomassa ja näin edelleen, ja sieltä sitten otettu striimilähetyksiä puolin ja toisin, että on sekä tätä kompostointipuolta, jota nyt niin kuin Kostamukseen selvitetään, että näitä jätevesien käsittelyratkaisuja ja mitähän muuta. Sitten myös tämmöisiä niin kuin tehostavia teknologioita nykyisten laitosten parantamiseen sillä tavalla, että isompia investointeja ei tarvita, niin tämmöisiä vaihtoehtoja niin on kyllä näillä etävälineillä pystytty ihan hyvin tunnistamaan ja hakemaan. Okei, kiitos Outi. Miltä tämä kuulostaa? Siis tämä korona-aika on ilmiselvästi meille opettanut sitä, että yhteistyötä voidaan tehdä näillä etävälineillä myös ja varmasti avaa uusia tapoja tehdä tätä, vai miten näette? Kyllä, varmasti jatkossakin tullaan käyttämään esimerkiksi juuri tuo, mitä Outi tuossa kuvaili, että voidaan antaa niin kuin videoreportaasia ja nytkin kun me kolmestaan istutaan täällä studiossa, mutta sitten me nähdään suoraa kuvaa sitten noista hankekohteista, niin varmasti tämä on antanut sellaisia kokemuksia, että kannattaa niin kuin jatkossakin käyttää, vaikka korona poistuisi ja pystyisi mennä pelkästään paikan päällekin, niin ei meidän kannata heittää hukkaan sitten näitä hyviä etätyökaluja myöskään, että kehitetään niitä lisää ja opetellaan käyttämään. Aivan. Mutta toisaalta on sitä tarvetta, että nähdä ihmisiä, silmäkontaktia ja kaikkea. Että se on niin tärkeää meille psykologisesti. Varsinkin jos on etäyhteydet, niin varmaan suurin huono puoli ainakin minun puolesta, jos kamerat kiinni ja puhut sinne jonnekin vaan, että mun mielestä ihan mukavaa kun olla läsnä ja voidaan sitten kun nähdä ihmisiä. Kyllä, joo, aivan samaa mieltä olen. Ei niitä konkreettisia fyysisiä tapaamisia voi korvata täysin etäyhteyksillä, mutta nämä yhdistettynä, niin mä luulen, että me pystytään paljon tiivistämään vielä yhteistyötä. Niin kuin tässäkin esimerkissä, joka ei kaikista helpoin yhteistyöalue ole, niin se toimii. Mutta sitten jos puhutaan siitä että ihmiset tapaa, ja tapaaminen edellyttää sitä, että me matkustetaan ja me myös sitten ylitetään raja suuntaan tai toiseen. Ja meillä seuraava reportaasi liittyykin sitten
sitten rajanylityspaikalle, mennään Vartiukseen. Ja mitä Vartiuksessa on tehty? Onko Niko kuulolla? Tutustumassa tähän Vartiuksen uudistettu raja-asemaan tämän aseman päällikön kapteeni Jouko Kinnusen toimesta. Eli ollaan täällä pyöritty ulkona ja ollaan nyt täällä sisätiloissa lämpimänä. Että se syy, miksi olemme täällä Vartiuksessa, on se, että tämä Vartiuksen hanke on Karelia CBC:n suurin hanke, yksi toisesta näistä infrastruktuurihankkeista. Ja tarkoituksena on juuri nimenomaan tämmöinen rajan ylittämisen sujuvuus, eli tässä on tartuttu tämmöisiin läpäisyaikoihin, eli henkilöliikenteen läpäisyajat, rekkaliikenteen ja junaliikenteen läpäisyajat. Ja tässä vieressäni on Kinnunen, ja no, miltä tämä vaikuttaa ja minkälaisia toimenpiteitä täällä on saatu hankkeen toimesta aikaiseksi? No niin, terve vaan kaikille täältä Kuhmon kaupungin pohjoisosista itärajalta Vartiuksen kansainväliseltä rajanylityspaikalta. Ja tässähän tämä meidän remontti alkaa olla niin kuin valmis ja tässä on parannettu tämän rajanylityspaikan tiloja, niin Rajavartiolaitoksen kuin Tullin henkilöstön osalta meillä on paremmat nuo meidän fyysiset työskentelytilat. Siellä on työergonomiaa muun muassa rajatarkastajien osalta parannettu merkittävästi. Samalla tavalla on sitten niin kuin turvallisuus ja sujuvuus on parantunut asiakkaan näkövinkkelistä, eli rajatarkastukseen kun saavutaan, niin tilat on paremmat, on selkeämmät paikat. Ja sitten tietysti ulkoalueella kaistaa on saatu lisää, yksi rekkakaista kokonaan uusi, on päällystetty nuo piha-alueet uusiksi. Ja sitten tämmöisenä niin kuin merkittävänä lisänä myöskin niin kuin tilaturvallisuusasia, on aidattu tämä rajanylityspaikan alue. Tuossa maantiellä on portti, jota myöskin voidaan hyödyntää. Ja niin sitten tekniikkaa on parannettu myöskin. Kameratekniikkaa, valvontatekniikkaa. Sekin tuo niin kuin turvallisuutta lisää tähän kokonaisuuteen. No, kiitoksia. Todella hienoa, että päästiin täällä käymään silleen, että no niin. aikaa hankkeen paikalla on paikalla. Oikein mukava, että tulitte käymään täällä. Me kyllä mielellään esitellään tätä meidän Kainuun rajavartioston painopistepaikkaa. Onko sillä studiossa mitään kysymyksiä? Kiitos Niko sinne Vartiukseen. Pysykää linjoilla. Me täällä tartutaan nyt tähän rajanylitystematiikkaan ja siellä Vartiuksessa on laajasti nyt tehty töitä sen suhteen, että rajan ylittäminen helpottuu. Miltä se näyttää? Onko se varmasti siinä vaiheessa, kun taas tämä yhteistyö aukeaa ja raja aukeaa ja ihmiset pääsee liikkumaan ja siellä varmasti tarpeita on sille, että se toiminta on sujuvaa. Kyllä, varmasti on. Tuolla on tehty todella, se on merkittävä suuri investointi, mikä tuossa Vartiuksen rajaylityspaikalla on tehty. Ja siellähän on tietysti tavaraliikenne on kulkenut nytkin tämän pandemian aikana, mutta sitten jos miettii juuri tätä niin kuin ehkä niin sanotusti tavallisten ihmisten kanssakäymistä, kun Kostamus on noin lähellä meitä, niin jos siellä ei olisi rajaylityspaikka kunnossa, niin se hankaloittaisi sitä tietysti hyvin paljon, että kyllä se on niin kuin iso investointi ja merkitys niin kuin sekä ihan tämmöiselle ostosmatkailulle, jota tehdään paljon niin kuin Kostamuksen ja Kainuun välille ja rajakaupalle ja tietysti myös näille hankkeille, että se on niin kuin erinomaista, että se on saatu nyt parannettua ja kunnostettua. Joo, ja varmasti näin, että tämä vaikuttavuus ei ole pelkästään Kainuun alueelle täällä eikä pelkästään Kostamuksen alueella, vaan tämä on kulkuväylä, jota kautta kuljetaan kauempaakin. No, mitäs Natalia, sä odottaisit, onko jotain sellaista, millä tavalla nyt rakenteita kehitetään, niin onko siellä jotain sellaista, mitä tämän rajan ylittämisen helpottamisen suhteen voisi vielä tehdä? Tuleeko jotain mieleen sellaista? Tai mihin olet tässä vuosien varrella törmännyt, että mikä siinä on vaikeaa? Vai onko se vaikeaa? Mielestäni rajan ylittäminen ei ole vaikeaa, ainakin tähän asti, mitä olemme kokeneet, varsin Suomen puolella. Ja siinä on mukava kuulla, että se sujuu vielä edellistä parempaa, vaikka välillä tuntuu, että onko se edes mahdollista, että minusta se oli ennenkin hyvin sujunut. Ja tietenkin, jos tämä vaikuttaa taloudellisesti meidän alueisiin, niin siinä on varmaan suuri merkitys.
Aivan. Ja tässä ihan vastikään kuulimme, että Venäjän puolella on myös suunnitelmia Lyttan rajan ylityspaikan kehittämisen suhteen tässä lähivuosina. Ja tämä on tietysti hyvä viesti. Ja tästäpä oikeastaan kysymys sitten sinne rajalle. Ja vieläkö siellä ollaan kuulolla? Kysymys siitä kokonaisuutena tämän Vartius-Lytta rajanylityspaikan kehittämisestä ja Rajavartiolaitos, rajavaltuutetut varmasti tapaavat säännöllisesti, mutta oletteko yhteisesti tässä viime aikoina keskustelleet siitä, että miten tätä rajaa ja nimenomaan Vartius-Lyttaa kehitetään? Joo, se on totta, että rajavaltuutetut eivät ole fyysisesti tavanneet 1,5 vuoteen nyt, ja seuraava puhelinneuvottelu on tuossa ihan lähitulevaisuudessa, ja itsekin olen komentaja Eversti Rytkösen kanssa päässyt osallistumaan näihin yhteisiin puhelinneuvotteluihin, ja tietojenvaihto toimii, yhteydenpito toimii, ja nyt toiveessa olisi, että loppuvuoden aikana päästään myöskin fyysisesti tapaamaan, ja useat tapaamiset on täällä Vartiuksessa tai sitten tuossa Lytän rajanylityspaikan välittömässä läheisyydessä. Ja tämmöistä niin kuin näiden rajanylityspaikkien kehittämistä niissä keskusteluissa nyt suoranaisesti remonteista tai näistä, niin niistä ehkä aina puhutaan silloin, kun ne on ajankohtaisia ja kun on jotakin tulossa ja niin edelleen, mutta me tässä odotamme, että rajaliikenne niin kuin normalisoituu suurin piirtein siihen, mitä se on ollut ennen pandemiaa. Ja nämä remontit tällä meidän puolella on saatettu nyt niin kuin käytännössä valmiiksi, ja tästä meillä on hyvä jatkaa, ja mikäli tarpeita tulee, niin ne tietysti yhtä lailla sinne rajavaltuutettujen pöydällekin päätyy sitten ihan niin kuin pitää. Hyvä, kiitos. Eli kehitystyötä tehdään ja varmasti tässä haasteita myös sitten näiden menettelyjen suhteen, miten viisumikäytännöt ja muut, niin tässä jossain määrin muutoksia on tulossa ja toiveena ainakin täällä aluetasolla on ollut pitkään jo, että tässä helpotettua rajaylittämistä pystyttäisiin soveltamaan jollain tapaa ja toivotaan, että se on ehkä sitten sitä tulevaisuutta. Okei, kiitos Vartiukseen ja turvallista matkaa sieltä takaisin ja toivotaan, että pian päästään sitten kaikki sitä uutta rajanylityspaikkaa testaamaan ihan konkreettisesti. Nyt sitten palaamme takaisin Kajaaniin ja puhumme kaupunkikehittämisestä, kaupunkipuistojen kehittämisestä, ja tähän liittyen meillä on ollut yhteistyöhanke, jossa Kostamus ja Kajaani on tehnyt yhteistyötä, ja itse asiassa me ollaan tässä aivan vieressä. Tämä meidän studio on tämän toisen kohteen vieressä, ja meillä reportteri Henna on siellä paikalla. Onko Henna kuulolla? Eli olemme täällä Kajaanin Rauniolinnalla. Tässä kanssani on kulttuuriperinnön erityissuunnittelija Päivi Tervonen Metsähallituksesta. Ja me ollaan täällä Urban Parks ja Benefits-hankkeen tiimoilta. Eli tässä hankkeessahan oli tavoitteena saada Kajaanin ja Kostamuksen lähiluontokohteita tunnetuksi ja helpottaa luontoon pääsemistä. Ja yksi kohteista oli nimenomaan tämä Kajaanin linna ja siihen liittyvä puisto. Ja Päiviltä kysyisin nyt, että kertoisitko tarkemmin, että mitä täällä ihan konkreettisesti tehty? Meidän takanahan on tuossa Rauniolinna tilapäisesti nyt suljettu, kun siellä on kesällä tehty restauroivia korjauksia, niin sinne ei päästetä ihmisiä. Eli ajatellaan sekä sen linnan turvallisuutta että kävijöiden turvallisuutta. Sinne on tehty kävijöiden turvallisuutta parantavia kaiteita. Ja vähän semmoista niin kuin opasteviestintää, että kaikkialle siellä ei voi mennä, eli muureilla kiipeileminen on kielletty. Ja sitten sinne on tehty myös kohteen historiasta kertovia uusia ajantasaisia opastetauluja, jossa on tekstit suomeksi, venäjäksi ja englanniksi. Sinne me ei valitettavasti pääse, mutta linnaan liittyy tietysti tämä Linnasaari, jossa on katsojille, kävijöille penkkejä laitettu. Ja tätä on valaistu osana tätä Jokipuiston valaistussuunnitelmaa. Ja tänne kun illalla tulee, niin tämä on tosi kauniisti valaistu tämä linna, mutta myös tuo Jokipuisto. Eli kun tämä on Kajaanin
historiallisesti arvokkainta aluetta. Linna rakennettiin 1600-luvun alussa, kaupunki syntyi vähitellen ympärille. Niin täällä on myös niitä vanhoja rakenteita. Niitä on haluttu valaistuksella esiin tuoda, noita patsaita. Ja sitten kun siellä on lapsille semmoinen pieni leikkipuisto, niin siellä sitten sitä leikkipuiston viihtyvyyttä on parannettu lisäämällä sinne kopoheijasteita, jossa niin kuin talveaikaan sinne lumeen tulee eläinten jälkiä. Ja kun tämä on meidän tämmöinen iso tapahtumapuisto, niin tänne on myös tuotu sähkökaappi, eli sieltä saadaan sitä sähköä erilaisten tapahtumien järjestämiseen. Että tämä on myös tosi viihtyisä kokonaisuus. Eli voi ajatella, että tämä on aika paljonkin vaikuttanut kajaanilaisten elämään, tai voi vaikuttaa. Voi vaikuttaa. Tästähän on vähitellen muotoutumassa tämän kajaanilaisten yhteinen olohuone. Linnanvirta-tapahtumaa tässä on järjestetty jo 6. kesänä, ja tässä on kesällä ja syksylläkin tapahtumia, esimerkiksi tämä Kekri-tapahtuma on hyvin pitkäaikainen. Niin täällä valaistus on parannut, täällä on turvallisempi liikkua, tämä puisto näyttää talvisin kauniilta, ja sitten me saadaan läheltä sähköä näitä tapahtumia varten. Kaupunkilaiset on ottanut tämän puiston kehityksen todella ylpeänä vastaan. Se on hieno kuulla. Kyllä. Tässä oli myös Kostamuksessa tehtiin lähiluontokohteiden parannusta. Pystytkö sä siitä kertoa? Kyllä mä jotakin meillä on pystyn. kostamuslaisia linnassa. Hei vaan kostamuslaiset. En ole käynyt siellä katsomassa, mutta tähän hankkeeseen liittyy tämmöinen lähiluonnon kohteiden parantaminen ja ihmisiä kannustamaan lähiluontokohteisiin. Ja Kostamuksessahan ne puistot ja ne reitit ovat mukavasti siinä kaupungin sylissä. Eli siellä on tehty valaistuja reittejä ja siellä on niissä valaistuspisteitä. Ja sielläkin on ollut yhtenä teemana niin kuin tässä Kajaanin osalta tämä turvallisuuden parantaminen. Ja parkkipaikkaa on laajennettu ja sitten osa tämmöistä viihtyisyyttä kaupunkialueella niin on tietysti se, että roskat säilytään oikealla lailla ja tänne kierrätyspisteitä on tullut näille alueille. Ja sitten tietysti hyvään opastukseen kuuluu ajantasaiset ja asianmukaiset liikat. Eli nämä on nyt vähän tämmöinen pari. Kajaanissa on tehty myös kaupunkialueen läheisyydessä näitä reittejä vähän ennallistettu. Ja täällä Kostamuksessa, niin tämä on tosi kiva asia, kun ihmiset mielellään näissä paikoissa aikaa viettää. Eli lopuksi voisin vielä kysyä, että onko luonto nyt lähempänä kajaanilaisia ja kostamuslaisia? Se on ollut lähempänä, mutta se on ehkä helpommin saavutettavissa. Ja sitten kun me on tehty viestintäaineistoa niihin liittyen, ja ihmiset on nykyisin kulkee hyvin paljon luonnossa, niin kyllä ne ovat ottaneet nämä kohteet omaksi. Tämä voi puhua Kajaanin puolesta, mutta uskon, että Kostamuksessa on ihan sama tilanne. Kiitos. Oliko studiossa kommentteja tai kysymyksiä? Kiitos sinne Kajaanin linnaan tuohon naapuriin. Pysykää hetki vielä siellä linjoilla ja tartutaan tässä nyt tähän. Taidettiin viitata, että tämä Kajaanin linna on eräänlainen kajaanilaisten olohuone, että siitä on muodostumassa tällainen, niin molemmat täällä Kajaanissa vaikutatte, niin allekirjoitatteko tämän? No, kyllä tuo minustakin on tuo Kajaanin linnan alue ja se koko rantapuisto, se on tosi viihtyisä ja nyt kun sitä on vielä laitettu niitä uusittu valaistuksia ja muuta ja siellä järjestetään, kuten tuossa reportaasissa kuultiinkin, niin hienoja tapahtumia ja itsekin olen niissä useammassa käynyt katsomassa. Se on todella viihtyisä paikka, että se on varmasti kaupunkilaisille rakas tämmöinen lähiluontokohde ja siinä on niin helppo mennä, kun se on tuossa ihan kävelymatkan päässä. Ja kyllä minä itsekin aina, kun meille tulee tänne Kajaaniin vieraita jostakin muilta paikkakunnilta, niin sitten se on helppo kohde, mihin voi viedä sitten vieraat katsomaan. Ja se on kiinnostavaa myös sitten historiallisesti. Aivan. No mites Natalia? No jos voin kommentoida ihan perheäitinä ja voisin sanoa sen, että kyllä se luonto ja puistot ja nähtävyydet, niin ne ovat vetovoimaa, kaupunkien vetovoima ja silloin lapsiperheelle ystävällinen ympäristö ja silloin
nuoriso ja nuoret perheet eivät lähte täältä pois, joka on myös yksi ongelma, että täältä lähdetään pois. Jos ne luonnot ja puistot ovat edellistä sujuvammat ja ne reitit ja kaikki ja olla lähellä siitä, niin että se on meidän niin kuin vapaa-ajan ja muuten meidän voima täällä. Aivan. Eli kyllä täällä studio hyvin paljon samalla linjoilla on, että olohuoneesta voidaan puhua ja voiko sanoa, että näyteikkuna Kajaanille. Varmasti myöskin, kun tuolta vaikka Oulun suunnasta ajelee, niin siitähän heti tuo jokimaisema siitä avautuu ja sitten kun tulee tähän keskustaan, niin siitä näkyy tuonne rantapuistoon, että kyllä se on tämmöinen käyntikortti varmasti, jota kannattaa vaalia. Aivan. No kysymys nyt sinne vielä Kajaanin linnalle. Nyt tuossa tulikin esille tässä reportaasissa, että Kostamuksessa vastaavasti on tehty myös työtä ja ajankohta tietysti oli haasteellinen. Raja ei päästy silloin ylittämään ja ette varmaan ole sillä tavalla ihan konkreettisesti niitä työn tuloksia siellä Kostamuksen puolella nähneet, mutta kysynkin nyt, että miten koette, jäikö teille jotain tässä hankkeessa nyt näiden koronarajoitusten takia sitten toteuttamatta tai saavuttamatta? Mä luulen, että mitä isompaa ei. Se, mitä tähän tietysti vaikutti tähän asiaan, että niitä tapaamisia oli vähempiä ja niitä kontakteja. Mutta sitten nyt kun meillä on näitä yhteisiä, meillä on molemmilla kuntoon laitettu lähiluontokohdia, niitä esiin tuotu, niin me voidaan vierailla näiden toistemme kohteessa sitten, että jatkamme yhteistyötä ainakin sitä kautta. Mutta minä luulen, että mitään isompaa meillä ei jäänyt tässä toteuttamatta. Hyvä, eli ymmärsinkö oikein, että se työ, mitä tavallaan, missä luotiin edellytykset näiden kohteiden toteuttamiselle, niin se vuorovaikutus pystyttiin etäyhteyksillä hoitamaan ja kuitenkin sitä kommunikaatiota teillä on ollut? Kyllä. Eihän se niin mukavaa ole tietysti, kun se fyysinen kontaktointi, kun näitä tapaamisia on, niin siinä tulee yleensä sitten laajemmin kerrottua asioista ja keskusteltua. Mutta kyllä se näinkin onnistuu ja se tässä tämä maailma avautuu ja vapautuu vielä, että päästään jakamaan vielä näitä tuloksia ihan fyysisesti keskenään, vierailla niissä. No onko Urban Parks, kaupunkipuistot, niin onko tässä jonkunlainen uusi tällainen kehittämissuuntaus näihin ympäristökysymyksiin? Onko tämä tällainen trendi nyt ja jatkossa? Kaupunkipuistoja, kaupunkiympäristöjä kehitetään. Se on hyvin turvallinen paikka ainakin harjoitella sitä luonnossa liikkumista ja tutustua luontoon ja lähiympäristöön, että toivottavasti tämä on trendi. Ja sitten se, että kun tämä on meidän arkiympäristöä, niin ihmiset tätä kautta myös oppivat paremmin sitä arvostamaan. Että sitten voi mennä niihin kaukaisempiin kohteisiin, mutta niin perheille tietysti tämä puisto ja sitten näitä muita kohteita, mitä tässä on huomioitu, niin se on hyvä paikka harjoitella tätä luonnossa liikkumista ja yhdessä olemista. Ja siihen liittyy tietysti sellainen vastuullinen käyttäytyminen tämän roskattomuuden ja näiden osalta, että kun luonnossa liikut, niin sinusta jäisi sinne mahdollisimman vähän jälkiä. Että harjoituspaikkoja siihen. Hyvä. Kiitos Henna ja kiitos sinne Urban Parks-hankkeelle ja siirrytään meidän viimeiseen kohteeseen ja siinä tarkastellaan tällaista innovatiivista tapaa käsitellä pintavesiä ja hulevesiä ja mitäs tämä tarkoittaa? Onko Ossi siellä kuulolla? Tervehdys. Täällä olen ihan itsekseni Ämmänpuron puistossa Kajaanissa tässä kaupungillemme kupeessa ja teen tämmöisen soloraportin Beatstop-hankkeesta, kun valitettavasti hankehenkilöstä ei nyt tähän kellon lyömään saatu tänne paikalle, mutta käytiin tuossa aamulla pienellä porukalla Outi Laatikaisen johdolla täällä vähän tutustumassa näihin toimenpiteisiin, mitä on hankkeen puitteissa tehty. Eli Beatstop-hanke on
tämmöinen hulevesien hallintaan keskittyvä hanke tässä Kainuun ja Venäjän Karjalan alueella. Pyritään parantamaan näiden vesien laatu, ja täällä kaupungeissa Petroskoissa on tietysti Äänisenjärvi, johon hulevedet kuljettaa käsittääkseni maaperästä öljyä, joka tietenkin heikentää sitä vedenlaatua siellä. Ja täällä Kajaanissa sitten toimenpiteet keskittyy tuohon kaupungin lampeen, jonka rehevöityminen täällä on ollut sit ongelma, että vedenlaatu on huono ja alkaa kasvaa kaiken näköistä kasvia siellä. No mä tässä ihan vaan pari hankkeen toimenpidettä nyt esittelen. Silleen sain alustuksen tuossa aamulla, niin osaan jotain tässä ehkä kansantajuisesti sanoa. Eli tosiaan tämä Ämmänpuron puistossa kulkee tällainen puro, jonka kautta paljon sitä hulevettä kulkee sitten tuonne kaupungin lampeen. Käsittääkseni aika pitkälti tämä niin kuin puron vesi on hulevettä, että sateiden aikaa tulee tästä runsaasti sitä saastetta. Mutta tähän on rakennettu tämmöinen lampipuhdistamo. Mä vähän näytän tätä ympäristöä nyt tällä kameralla. Eli tämä on tällainen allas, jossa tuo virtaava vesi hidastuu siinä määrin, että ne saasteet pystyy painumaan tuonne altaan pohjalle ja eivät sitten kulkeudu tuonne kaupungin lampeen. Tuohon altaan suullekin on rakennettu tämmöinen niin kuin hyvin pieni patorakennelma, joka vielä sit stoppaa viimeisetkin hituset. Ja ne sitten jää tuohon altaan pohjalle saasteet. Ja kesäkuivalla niitä voi sitten käydä siitä poistamassa myös aivan manuaalisesti. Ja tällä tavalla tämä on niin kuin yksi toimenpiteistä, mitä tässä on tehty. Että kyllähän tuonne kaupungin lampeen valuu niitä hulevesiä muualtakin ja täällä on muunlaisiakin ratkaisuja tehty ja käytiin niitä katsomassa, mutta en nyt tässä aivan ulkomuistista osaa niitä kerrata. Ja toinen sitten sellainen toimenpide, mikä taas on tämmöinen niin kuin digitaalinen ratkaisu tai ainakin tämmöinen auttava toiminto. Tässä hankkeessa on kehitteillä sovellus, jota sitten kuka tahansa voi käyttää, että se voi itselle puhelimeen ladata. Ja täällä sitten ihmiset, jotka käyttää ja nauttii tämän lähiluonnon antimista, he voivat sitten omia havaintojaan raportoida sen sovelluksen kautta, ottaa kuvia, ehkä kirjoittaa sinne jotain, ja miksei nyt vaikka jos on jotain omia mittauslaitteita, niin niitä käyttää ja tällä tavalla tuottaa sitten sitä tietoa tämän ympäristön tilasta. Ja tätä tietoa sitten voidaan kerätä ja analysoida ja sen avulla kehittää eteenpäin ja aina vaan saada sitten parempi laatuista vettä tänne, että kaupungilampi pysyy kirkkaana ja kauniina ja semmoisena paikkana, missä sitten voi alueen asukkaat ja turistit ja kaikki muut käydä sitten nauttimassa laadukkaasta ympäristöstä. Mutta tämmöisiä terveisiä tältä Pitstop-hankkeelta sitten ihan niin kuin minun kertomana. Ei mulla muuta. Takaisin studioon. Hyvä. Kiitos Ossi raportista ja tämähän on mitä suurimmassa määrin ajankohtainen aihe. Puhutaan ilmastonmuutoksesta ja sitä myötä lisääntyvistä sademääristä ja myös sitten kaupunkiympäristöissä pintavesien hallinnasta. Mutta ehkä tässä tarttuisin nyt sellaiseen mielenkiintoiseen yksityiskohtaan, joka liittyy tähän koko hankeideaan. Ja Katja oli mukana silloin, kun tätä hanketta arvioitiin ja siellä oli tämä innovaatio, joka tässä on taustalla. Eli turvetta oli ajatus käyttää siinä hankkeessa suodattimena puhdistamaan sitä pintavettä ja miltä tämä oli idea, jota oli käytetty jo Pietarissa. Muistanko oikein tämän? Kyllä joo, minäkin muistan sen, että tämä oli siinä mielessä ainutlaatuinen tai tämmöinen erikoislaatuinen hanke ehkä, että kun aika usein on niin, että Suomen puolelta viedään ympäristöteknologiaa esimerkiksi nyt vaikka Venäjän puolelle, mutta tässä hankkeessa kiinnitti erityisesti huomiota se, että se teknologia tai tekniikka niin olisi sitten kehitetty Venäjällä ja sitä haluttiin kokeilla täällä Suomen puolella. Eli se oli kyllä siinä mielessä ihan todella kiinnostava hanke ja hienoa nähdä, että se on sitä nyt toteutetaan tuossa. Ja nämä tosi niin kuin tuossa Ossi kertokin, niin
ovat niin kuin tuo Kaupunginlampi ja sitten siinä aika lähellä on myöskin Vimpelinlampi, jotka on niin kuin kaupunkilaisille rakkaita ja tärkeitä tämmöisiä virkistäytymiskohteita, niin niiden kunto on myöskin sellainen, jota niin kuin kannattaa vaalia. Ja erityisesti nyt korona-aikana niin on varmasti kaikki ollaan huomattu se, että ihmiset tykkää yhä enemmän ja enemmän liikkua luonnossa, ja jos se on siinä lähellä, että voit vaan lähteä käymään kävelyllä ja nauttia siellä, niin mikä sen parempaa. Ja niin kuin tuossa tuli Ossin raportissa esille, niin Petroskoissa siellä on tehty vastaavia toimia, ja tämä on tietysti mielenkiintoinen nähdä sitten, miten tämä toimii, ja olettaisin, että me kuullaan sitten hieman niistä ihan näin mittausten kautta niistä vaikutuksista, että onko se ihan aidosti sitten tämä uusi tekniikka siinä parantanut sitä veden laatua. Joo, ja sitten nyt kun mainitsit tuosta ilmastonmuutoksesta, niin nyt viime kesähän oli todella kuuma, ainakin täällä Suomessa, niin uimavesien laatu varmasti oli sellainen, mitä hyvinkin niin kuin tutkittiin, ja sen täytyy olla hyvä, että pystytään uimaan ja virkistäytymään, ja varmasti sama oli, näin jonkun uutispätkän myöskin Petroskoista, että siellä puhuttiin uimaveden laadusta, niin nämä on myös sellaisia niin kuin asioita, joihin voidaan sitten vaikuttaa tämmöisillä uusilla ratkaisuilla. Ehkäpä pian pääsemme sitten sinne Petroskoihin myös katsomaan, mitä ne vaikutukset tällä hankkeella sitten siellä on ollut. Mutta kiitos Ossi sinne kentälle ja kiitos kaikille reportereille sinne kentälle. Me on hankekierros nyt tehty ja aika heterogeenisia hankkeita, kuten nähtiin, ja erilaisia haasteita varmaan jokaisessa joudutaan kohtaamaan. Ja nyt olemme tässä vaiheessa tämän ohjelman sanotaanko loppua kohti kääntymässä, ja hankkeet on varmasti sen puolivälikrowin ohittaneet ja aletaan viimeistelemään niitä, niin miltä tulevaisuus tähän peilaten näyttää? Meillä on hyvin paljon erityyppisiä hankkeita, niin herättääkö tämä mitä tuolta kentältä kuuluu, niin uusia ajatuksia tai jopa uusia odotuksia? Mites Natalia? Mukavaa olikin kuulla, että meillä on niin erilaisia hankkeita eri teemoista, ja kuten Katja aikaisemmin oli viittanut, että meillä on suuntia, mihin voidaan vielä mennä, ja toivottavasti näin me tehdään ja löytyy niitä yhteistyökumppaneita, ja yhteistyökumppanuudessa, jos meillä on niitä uusia keinoja löytää toista, niin sekin olisi ihan kiva. Ja luulisin, ja uskonkin, että varmasti on vähän niin kuin sellaista patoutunutta motivaatiota nyt sitten kehitellä uusia yhteistyömuotoja ja uusia hankkeita, koska ei olla pystytty ihan konkreettista niin kuin tämmöistä face-to-face yhteistyötä tekemään nyt sitten kohta parin vuoteen, niin uskon, että hanketoimijat varmasti niin kuin oikein odottavat sitä todellakin, että pääsis yhdessä suunnittelemaan ja miettimään sitten seuraavia. Ja näistä hankkeista tosiaan on todella niin kuin laaja kirjo, mitä kaikkea on, mutta sitten niistä aina varmasti löytyy sitten vielä uusia puolia ja uusia tarpeita. Ehkä tullut tässä juuri tämän korona-aikanakin niin kuin esille, että mihin pitäisi sitten panostaa seuraavissa hankkeissa. Aivan. Toivotaan, että tämä sanotaanko katkos tässä yhteistyössä nyt sitten todellakin purkautuu semmoisena patoumana, että siellä on paljon innokkaita toimijoita, jotka ovat olleet tässä rajan ylittävässä yhteistyössä mukana, mutta myös sitten uusia toimijoita, ja se on meidän haaste, että me saadaan laajasti uusia toimijoita myös mukaan. Saadaan ne ihmisten väliset kontaktit toimimaan ja päästään tuon rajan yli ja tehdään asioita yhdessä. Mutta nyt kysyn täällä studiossa Jenniltä, mitä meillä chatissa kuuluu? Onko siellä jotain kysymyksiä, johon studiolta halutaan vastauksia? Chat on hiljainen ollut tässä, eli kysymys kuului rajainfran kehittämisestä tulevassa ohjelmassa, ja tämähän on ollut keskustelussa, ja ehkä tähän
minä voin täältä studiosta yrittää tähän vastata ja tämä, kuten ehkä osa teistä on huomannut, niin tällä hetkellä toi uusi ohjelma on julkisessa kuulemisessa ja siinä tematiikka, mikä on esillä, niin rajainfra ja sen kehittäminen ei ole omana erillisenä kokonaisuutenaan siinä esillä. Se siinä ohjelmaesityksessä se sisältyy sinne matkailualle. Mutta nyt tämä ohjelman valmistelu on mennyt eteenpäin ja näyttää siltä, että siihen ollaan rakentamassa erillinen toimintalinja sitten, jossa tätä rajatematiikkaa tullaan vielä käsittelemään. Eli vastauksena siihen kysymykseen, että kyllä tätä tematiikkaa tulemme käsittelemään myös tulevassa ohjelmassa ja toki niin kuin todettua, niin ihmiset kun kohtaa, niin kyllähän meillä raja pitää ylittää ja se pitää rajan toimia. Siinä mielessä se on looginen osa tätä rajan ylittävän yhteistyön kehittämistä. Mutta hyvä. Ehkä näin voisin sitten kääntää katseet jo sitten eteenpäin ja tuleviin tilaisuuksiin ja mä haluaisin kiittää meidän studiovieraita, Natalia, Katja. Oli oikein kiva saada teidät tänne keskustelemaan. Ja jatkossa sitten me yritämme tätä konseptia, jota nyt kokeiltiin, niin viedä eri puolille ohjelma-aluetta ja vastaavasti nostaa eri puolilla ohjelma-aluetta toteutettuja hankkeita esille. Ja toivon mukaan sitten siellä myös siellä näyttöpäätteiden äärellä niin inspiroidutte sitten osallistumaan näihin tuleviin tilaisuuksiin ja myös haastan teidät pohtimaan sitten sitä tulevaa yhteistyötä, joka tässä on avautumassa. Ei vielä ehkä ihan realisoidu hakukierrosten kautta ensi vuonna, mutta joka tapauksessa tässä lähiaikoina on etenemässä. Eli kiitos kaikille osallistujille ja toivotan teille oikein mukavaa viikonloppua.